noutoruokaa kaupungilta mukaan ja oman asunnon rauhaan lukemaan seuraavan päivän tenttiin. Tiskit saavat odottaa, ja äiti luultavasti hoitaa pyykit ne saatuaan. Tällainen poikamieselämän kuvaus voisi kertoa mistä tahansa päivästä jonkun nykyajan opiskelijanuorukaisen elämässä, mutta samanlaista se oli naimattoman nuorukaisen elämä jo yli 100 vuotta sitten Helsingissä, penninvenytystä, vaatimattomia asuinhuoneita ja helppoa valmisruokaa. Historioitsija Laika Nevalainen on tutkinut vastavalmistuneessa väitöskirjassaan Helsingin poikamiesten asumisoloja ja arkea 1900-luvun alussa. Aihe kiinnosti, koska naimattomien miesten historiaa ja etenkin suhdetta kotiin on tutkittu aiemmin vain vähän, aineistoa oli aika vaikea löytää. Jouduin yhdistelemään tutkimuksessani useita eri aineistoja, kertoo Nevalainen. Mainosteksti jatkuu alla, mainos päättyy, apu löytyi esimerkiksi väestölaskutiedoista, joita Nevalainen keräsi vuodelta 1900 kruununhaasta ja vuoden 1930 etutölöstä. Alueet valikoituivat Nevalaisen tutkimukseen pääosin siksi, että niissä sijaitsi paljon erikokoisia asuntoja. Hän harmittelee, ettei ajan puutteen vuoksi ehtinyt ottaa mukaan esimerkiksi Kallion työväenluokkaisia asuinalueita. Nyt aineistossa korostuvat keskiluokkaiset tai ylempiluokkaiset asuinkäytännöt. Poikamiehiksi laskettiin tutkimuksessa kaikki naima-ajan saavuttaneet, mutta naimattomiksi merkityt 18 vuotta täyttäneet miehet. Yhteensä poikamiehiä oli alueella tutkimukseen valikoituneina ajankohtina 3815. Nevalaisen mukaan heistä yllättävän iso osa, melkein puolet, asui vanhempiensa tai jonkun muun perheenjäsenen tai sukulaisen kanssa. Kotona asuminen naimisiin menoon asti oli tyypillistä, muualta kaupunkiin tulleet asuivat pääosin vuokrahuoneissa, täysihoidossa tai muiden poikamiesten kanssa vuokratuissa huoneistoissa. Mutta minkälaista oli elämä poikamiesbokseissa, annetaan puheenvuoro Uno Pesoselle. Nevalainen löysi 19-vuotiaana Helsinkiin Joensuusta muuttaneen Pesosen kirjeenvaihdon aineistokseen Kansallisarkistosta. Pesonen asui ensimmäisen syksynsä Helsingissä niin sanotussa poikamiesboksissa yhdessä 4 muun kanssa. Heidän vuokranantajansa oli Nuorten miesten kristillinen yhdistys NMKY, jonka omistamassa 2 huoneen asunnossa Pesonen asui ystävänsä Kalle Väisälän, tämän 2 vanhemman veljen ja 5 nuorukaisen kanssa. Asuminen oli vaatimatonta, ja kotityöt tuntuivat kirjeiden perusteella olevan Pesoselle vieraita, se oli Nevalaisen mukaan yleistä. Miesten ei oletettu osaavan huolehtia kodista, kun syömme kotona, saamme itse pestä astiatkin, tänään ja huomenna on minun pesupäiväni. Ei ole lämmintä vettä, niin ei rasvaa lähde muuten kuin saippuan kanssa. 17.1912 kotoa lähetettiin Pesoselle puhtaita paitoja ja uusia alushousuja. Pyykkinsä Pesonen lähetti kotiin äidin pestäväksi, mikä oli sekin Nevalaisen mukaan siihen aikaan tavallista. Tämän tahi mahdollisesti ensi viikon kuluessa lähetän vaatteita sinne pestäväksi, sillä kirjavista paidoista ovat enää puhtaina vain ne, joissa on irtonaiset kaulukset. Ja kovia kauluksia en tahtoisi ruveta pitämään. Koettakaa nyt varata ensi viikon alussa pesuaikaa, että ne sitten saisin taas ajoissa takaisin. 19.10.1913 pyykki saattoi kulkea postijunassa Helsingistä kotiseudulle jopa satoja kilometrejä. En tarkalleen tiedä, paljonko vaatteiden vieminen esimerkiksi jollekin pyykkärille sen aikaiseen pesulaan olisi maksanut tai olisiko pesettäminen Helsingissä tullut halvemmaksi kuin postittaminen kotiin, Nevalainen sanoo. Ajatus pyykkien postittamisesta tuntuu hullulta, mutta asialla saattaa olla toinenkin puoli. Pyykkääminen sen aikaisilla keinoilla vaati tietotaitoa, jota poikamiehillä ei yleensä ollut. Toisaalta se antoi äideille mahdollisuuden matkankin takaa huolehtia pojistaan. Saunamista Pesonen mietiskeli kirjeissään kaihoisana, kotona Joensuussa sauna oli todennäköisesti kodin yhteydessä, Helsingissä kylpeminen piti hoitaa yleisessä ja maksullisessa saunassa. Niiden hinnat kauhistuttivat omasta taloudestaan tarkkaan nuorukaista. Saunamiskerta yleisessä saunassa maksoi tuolloin 1.75 markkaa, 6,5 euroa. Terveydestäni ei tarvitse huolehtia, sillä luulen nykyään olevani terveempi kuin koskaan ennen. Voimistelemme niin joka aamu ja ilta, vannassa saamme käydä ilman erikoista maksua 2 kertaa viikossa.
pesijohto on omaan huoneeseemme. Siinä usein aamusilla pesemme koko ruumiimme. 10.10.1911 joissakin kirjeissään Pesonen valittelee poikamiesboksinsa vetoisuutta tai sitä, ettei huonetta lämmitetä tarpeeksi usein. Vuokra vaihteli asunnon mukaan. Vuonna 1912 Pesonen maksoi jaetusta huoneesta 70 markkaa 263,4 euroa kuukaudessa. Samaan aikaan Nevalaisen aineistoissa mukana ollut Arno Sederberg-niminen nuorukainen maksoi huoneesta omalla sisäänkäynnillä Laivastonkadulla kuukaudessa 75 markkaa 282,2 euroa. Asunnot ja huoneet olivat yksinkertaisia ja vaatimattomasti kalustettuja. Tähtitorninmäellä Pesonen kertoi asuvansa mukavasti yhdessä toisen poikamiehen kanssa ja maksavansa vuokraa 60 markkaa 225,7 euroa. Mieheen huoneemme on suurehko ja hienosti kalustettu, 6 topattua tuolia, niistä 2 suurta nojatuolia, sohva, kirjoituspöytä ja muu pöytä ym. Täydellinen uuden aikainen huonekalusto, tietysti on myös sähkövalaistus. 8.10.1914 Nevalaista kiinnosti myös 1900-luvun ruokakulttuuri. Takeaway, kotiin valmiina kaupungilta ostettu noutaruoka oli Helsingissä poikamiesten suosiossa jo 100 vuotta sitten. Silloin kotiin ei tosin kannettu pizzan ja kebabin kaltaista pikaruokaa, vaan keskuskeittiöissä ja ruokaloissa valmistettuja keittoja ja puuroja. Pesoselle edullinen valmisruoka maistui, kun tuo maha pullottaa täynnä kuin Turusen pyssy. Meillä on nyt uusi ruokajärjestelmä, jota noudattaen olemme aina kylläisiä. Suuren tingan perästä rupesimme saamaan ruokaa hospitsilta porttöörillä ja se vetelee. 17.1912 En olisi pahoillani, jos sieltä tulisi pari kolme pehmeämpää leipää. NMKYn matkustajakoti hospitsin ruokalla oli vain yksi Helsingin lukuisista ruokaloista, joista opiskelijat saattoivat ostaa ruokaa mukaan. Portööriksi kutsuttiin ruoan kantamiseen tarkoitettua säiliöastiaa. Kun pysymme ruokalan piikojen kanssa hyvissä väleissä, niin kyllä elämä kelpaa, Pesonen kirjoitti. Onneksi kotiväki lähetti tuoretta leipää ja voita, jotka Pesosen mukaan maksoivat Helsingissä maltaita. En olisi pahoillani, jos sieltä tulisi pari kolme pehmeämpää leipää. Jos niitä lähettäisitte, niin voisi Hilma panna sinne 1,5 A2-vyyhteä rinkelejä, yläpuolella lukee, kukko, ja vaikka paistaisi vähän vehnästä ja kuivaisi korpuksi. 17.1912 kirjeistä päätellen ruoka oli Pesosen elämässä keskeisessä asemassa, niin usein hän siitä, rakkaita kotoisiaan, kiitteli. Kotoa lähetettiin lisäksi rinkeleitä ja piirakoita, joskus jopa metsän antimia, kuten sieniä. Välillä Pesonen tuntui kehuskelevan sillä, kuinka vähällä hän pärjäsi. Marraskuussa 1911 ruokamenoihin kului 7,5 markkaa, noin 29 euroa. Olen viime aikoina koettanut tulla toimeen aivan mahdollisimman vähällä. Olen syönyt kotona voi leipää, vaikka kovin hoikaksi käy pitemmällä ajalla sekin. 29.11.1911 vastapainoksi poikamiesboksissa juhlittiin välillä parempien herkkujen voimin. Tenttinsä läpäissyt sai pistouvata koko sakille kermaa. Pesonen kertoi tarjonneensa oman osuutensa kotoa lähetettyjen korppujen kera, paha vaan, että sekä kerma että korput uhkaavat loppua, hän pahoitteli heti perään. 18.3.1912 1900-luvun alussa Helsinkiin rakennettiin useampia keskuskeittiötaloja, joiden ajatuksena oli tarjota talon kaikille asukkaille yhdessä isossa keittiössä valmistettu ruoka ja helpottaa sillä tavalla arkea. Kaupunkiin muutti paljon naimattomia naisia ja miehiä, jotka saattoivat asua pienissä asunnoissa tai huoneissa, joissa ei edes ollut omaa keittiötä. Poikamiesten ei vieraassa kaupungissakaan tarvinnut yrittää pärjätä yksin. Eräässä kirjeessään Pesonen kertoo saaneensa sairastuttuaan apua vuokraemännältään. Olinkin sitten 2 vuorokautta yhtä mittaa astumatta porraskäytäväänkään. Rouvamme piti minusta erinomaista huolta. Laitteli kaulaani kylmät kääreet, laitatti minulle ruuan huoneeseeni ja lääkitteli kaikin tavoin. Iltaisin tuotiin minulle teetä milloin hunajan milloin konjakin kanssa. Ja tämä kaikki ilman maksua. 10.11.1913, jos yksiöistä on huutava pula nyky-Helsingissä, ei asuntoa löytynyt helposti 100 vuotta sittenkään.
Kaupungin kasvu kiristi kilpailua vapaista vuokra-asunnoista samaan tapaan kuin nykyään, myös maailmansota vaikutti vuokriin ja rahan arvoon. Pesonen kertoo näistä huolista syyskuussa 1915 kotiin lähettämässään kirjeessä, vaan se on ihme, että minulla on jo huone. Sillä niiden saanti on täällä enemmänkin kuin tiukkaa nykyään. Vieläpä on vuokra nykyisiin hintoihin nähden halpa, 45 markkaa, 140,8 euroa kuukaudessa yksinäni, enkä tarvinnut etsiä kuin puolen tuntia. Siis siihen juttuun olen tyytyväinen, 14.9.1915, joskus itsenäinen elämä omassa poikamiesboksissa tuntui yksinäiseltä, elelen tietysti yhä edelleenkin yksinäni. On se vähän ikävämpää, vaan enempi tulee työtä tehdyksi, joten se on hyödyllistä, hän kirjoitti asuessaan Kapteenin kadulla lokakuussa 1915, opiskeluilta vapaaksi jäävää aikaansa hän käytti tiettävästi muun muassa esperanton opiskelemiseen. Myöhemmin Pesonen valmistui maisteriksi ja meni naimisiin, elämäntyönsä hän teki valtion geodeettina nykyisin maanmittauslaitoksena tunnetussa virastossa. Laika Nevalaisen väitöskirja Flexible Domesticity as Bachelor Hoard Home and Everyday Practices in Finland from 1880 sekuntia to 1930 sekuntia tarkistettiin perjantaina 2. maaliskuuta European University Instituteissa Firenzessä,